Joo, mene. Tulee vaan valoa. No näytätköhän tänne. Ei niin, me oikeesti pitäisi muistaa, mistä me tultiin. Onks tää niinku kellari? Joku varasto. Mitäs ne oikein, että ne kuolleet? Mitä? Niin. Joo, varmaan kaikkea raihaa sen nyt sitten. Niin. Sulla on vieläkö se video? Joo, jos päästään. Joo. Kukkos. Käytetään niitä. Okei. Joo. Joo. Mä olisin voinut ottaa tällaista videoa itse. Että se... Joo, jos laittaa. Joo. Mennään vaan. Tuolla jotain hirttokoukkuja tuolla katossa. Hei, mä haluan käydä tässä. Matti pieni vanha vuori. Tää on varmaan aika hittipaikka.
Mä käyn tuolla päin. Hyvin vittu, tässä on kuolleita lintuja.